درود به یکایک شما دوستان خوب و بلند در سر تا سر کره زمین. مهرزاد هستم، مثل همیشه خدمتگزار شما. دوستان عزیز، مدتیه که من در زیر کامنت های شما میخونم که در زیر برخی از ویدیوهای من از یک واژه و یک کلمه مثل یک لولو، مثل یک من چی اسمشو بذارم، واقعا همون لولو باید بگم، نام میبرین و همه تونم از اون واژه میترسین و شروع میکنین برای خودتون توهم زدن و هرچی اتفاق بد و ناگواره پای اون میذارید. میدونین اون واژه چیه؟ البته دو واژه است، من امروز به یکیش میپردازم. یکی از اون دو واژه فری میسونری یا همون فراماسون یا همون فراماسونری یا در ایران با نام فراموش خان است. و عجیب اینه که صرفاً به خاطر مزخرفات شخصی به نام رائفی پور، هرچی توته در جهانه رو شما در این گروه کشف و پیدا میکنید، ولی هیولا و اهریمنی که در مغز و دل خودتون ریشه کرده اونو نمیبینید و ازش نمیترسید. نمادهایی که جز یک نماد چیزی نیستند برای شما شده سمبول های وحشت، ولی هیچ موقع از اون سیاهی تو دلتون خوف و هراس ندارید. برای اینکه بیشتر متوجه فرمایشات آقای رائفی پور بشید و همچنین عرایض من بی سواد و بهتر درک کنید، برای شما یک مستند در نظر گرفتم که مقداری طولانیه، ولی تمنا میکنم تا انتها تحمل کنید و با دقت ببینید تا شاید بلکه با هم امروز بتونیم برای یک بار پرده از این اهریمن و این هیولای ترسناک که به نام فراماسونری با هم برداریم. در جلسه بعدی در رابطه با ایلومیناتی با شما سخن خواهم گفت. یکایک شما عزیزانم و دوست دارم و همگی شما رو به خداوند بزرگ ایران زمین می سپارم. در پناه او باشید. دوستدار شما مهرزاد. Documents describe their supreme being as God of all things, abbreviated to GOAT, or GOAT, which just goes to show. Turussahan oli sitten vielä tämä vanha merimiesperinne, tämä munien terveysperinne esimerkiksi, kanssa semmoinen vala. Että se tehtiin kesäretkissä, ryypettiin ja sitten sit käytiin saunassa ja tervattiin munat. Täällähän on lähes kaikissa isommissa kunnissa oma lossi ja niitä on kymmenittäin ja varmaan sadoittain, sanottain vapamuurarit. Niin kauan kuin meidän kirkkomme ylin johto arkkipiispasta lähtien ei ota kantaa tähän, niin pidän tilannetta hyvin valitettavana. Vapaamuurareita on keskuudessamme yli 7000, siis pelkästään Suomessa. Muurariveljet ovat jakantuneet noin 160 perusyksikköön eli loosiin. Vapaamuurarit vannovat jäsenyyden ehtona valan, jonka mukaan he eivät kerro toiminnastaan ulkopuolisille. Siksi muurariutta pidetään salaseurana. Viime syksynä Suomessa järjestettiin kaksi tilaisuutta, joiden yhteydessä vapaamuurareilla oli uuden avoimuuden mahdollisuus. Suomen vapaamuurarit kokoontuvat viikonlopuksi Seinäjoelle valtakunnalliseen konventtiin. Eteläpohjalaiset loosit isännöivät viime elo-syyskuun vaihteessa Seinäjoella vapaamuuradeiden valtakunnallista konventtia. Konventti pidetään joka viides vuosi.
Paikalle oli saapunut 300 vapaamuurariveljeä, osa puolisoineen. Kolmipäiväisen konventin aikana vapaamuurarit pohtivat muun muassa järjestönsä julkisuuskuvaa ja suhdetta uskontoon. Konventti pidettiin Etelä-Pohjanmaan suurimmassa kokoustilassa Seinäjoki-areenalla. Järjestön suurmestari ja Seinäjön kaupunginjohtaja toivottivat vapaamuurarit tervetulleeksi. Useat eteläpohjalaiset yritykset tukivat tapahtumaa maksullisilla ilmoituksilla konventin ohjelmalehtisessä. Vapaamuurarit korostivat osoittavansa uudenlaista avoimuutta sallimalla paikallisen median edustajien tutustua järjestön jäsenten kokoontumispaikkaan eli loossiin, jonne päästetään tavallisesti vain vapaamuurareita. Konventin järjestely vastaava Seinäjoen entinen kaupunginjohtaja suostui tapahtuman kynnyksellä maakuntaradion haastateltavaksi. Vapaamuurarijärjestö on täysin rekisteröity yhdistys, niin kuin monet muutkin järjestöt. Että mitään varsinaista salaseuraa ei ole, vaikka emme me nyt tietysti aivan julista jatkuvasti kaikkea, mitä me keskenämme puhumme tai teemme. Konventin yhteydessä tuntui siltä, että vapaamuurarit halusivat hälventää salaisen hyvävelikerhon mainettaan. Vapaamuurariliike sai alkunsa ammattijärjestönä noin 700 vuotta sitten. Suurten katedraalien muurarit saivat Englannissa laillisen oikeuden liikkua rakennustyömaalta toiselle eri puolille Eurooppaa. Muurarit hallitsivat matemaattisia ja geometrisia taitoja, joita tarvittiin massiivisten rakennusten pystyttämisessä. Nykyaikainen vapaamuurariliike on noin 300 vuotta vanha. 1600-luvulla vapaamuurareiden jäseniksi alettiin hyväksyä myös muiden ammattialojen edustajia. Nanta voetti siis se organisaatioon yle, ja kui siis 1717. aastal moodustati ühinenud suurloos Inglismaal, Londonis, ja see toimus 24. juunil, siis olid need kunstlikud käsitöölised enamuses. Ja nad võisid tegutseda vastavalt oma soovidele. Alguses nende suurmeistriks valiti ehtne käsitööline, aga järgjärgult, kui kõik olid lahkunud, siis tuli juba kas siis mingi ärimees või mingisugune intellektuaalne tüüp, kellel ei olnud käsitöölistega midagi tegemist ja kes hakkasid ajama oma rida. Vapaamuurareiden on väitetty johtavan yrityksiä ja kokonaisia kaupunkeja. Heidän väitetään sopivan suurista hankkeista ja raivaavan vastustajia tieltään. Maailmassa vapaamuurareita arvioidaan olevan nykyään noin 5 miljoonaa. Suomessa loosseihin kuuluu yli 7000 jäsentä. Järjestön jäsenet ja liikkeen käytännön toiminta ovat jääneet paljolti tuntemattomaksi alueeksi. Hurjia väitteitä vapaamuurareiden roolista jopa maailmanhistorian käänteiden suunnittelijoina on esittänyt Ruotsissa asuva virolainen Jyri Lina. Hänen dokumenttielokuvansa ja kirjansa maalaavat vapaamuurareista vaikutusvaltaisten, omituisten menojen parissa viihtyvien miesten salaseuran, joka on paljon muuta kuin pelkkä hyväntekeväisyysjärjestö. Eriti näitab seda vabamüürlaste tegutsemine Italias, kus näiteks niisugune kurikuulus loos nagu B2 pani toime majanduskuritegusid, aga valmistas ette ka riigipööret, püüdis sekkuda poliitikasse. Ja näiteks Silvio Berlusconi oli B2 liige. Ja nüüd tagantjärele on ju tuvastatud, et B2 ja väga palju teistel Itaalia loosidel oli ja on
kontakt mafiaga. Nad tegutsevad käsikäes. Panevad toime majanduskuritegusid, pesevad raha, smuugeldavad narkootikume ja petavad välja tohutu suuri summasid Euroopa Liidult põllumajanduse toetuse sildi all. See ei ole ausa inimese tegevus. Niimoodi ei saa talitada hea inimene, kes tahab teistele head ja kes tahab vaimselt arendada ennast ja ka teisi. Muurariloosien jouduttua muinoin vallanhaluisten käsiin siirryttiin ammatin vaalimisesta korostamaan jäsenten henkisiä ominaisuuksia. Siihen haettiin aineksia muun muassa kristin uskosta ja erilaisista filosofioista. Esimerkiksi katolinen kirkko tyrmää vapaamuurariuden sillä perusteella, että muurariveljet kilpailevat looseissaan kirkon oman julistuksen kanssa. Suomen luterilaisessa ja ortodoksisessa kirkossa ollaan veljeskunnasta erimielisiä. Vapaamuurareiden Seinäjön kokouksen ohjelmasta syntyi ennakkoon julkinen kirkollinen kiista. Konventin ohjelmassa oli nimittäin Jumalan palvelus Lakeuden ristikirkossa. Jotkut kirkon edustajat pitivät muuradeiden kirkkoreissua häpeällisenä. Osallistuin Seinäjoella. Siellä oli ties kuinka paljon vapaamuurareita luterilaisen kirkon Jumalan palveluksessa. Ja olen lukenut heidän painotuotteitaan ja rukouksia, Uuden Kokelaan rukouksia, kaunista tekstiä, mutta niistä on siis kaikki pestytty puhtaaksi Jeesus ja kaikki tämän. Se on siis tämmöistä yleishöttöä koko juttu. Kavaston mielestä luterilaisen kirkon johdon olisi suhtauduttava jyrkemmin vapaamuurareihin. Jos vähänkin pöyhitään vapaamuurariutta ja yleensä kaikkia salaseuroja, niin sieltä tulee välittömästi esille spiritualismi, okkultismi ja esoteerisuus. Eli niin kauan kuin meidän kirkkomme ylin johto arkkipiispasta lähtien ei ota kantaa tähän, niin pidän tilannetta hyvin valitettavana. Olen siis ihan käytännössä suoraan haukkunut arkkipiispan pystyyn, koska siis pidän hänen käyttäytymistään ala-arvoisena ja surkeana. Vapaamuurareiden ja hyvävelikerhojen toimintaa on jo vuosia seurannut Seinäjoella toimittaja ja kaupunginvaltuutettu Erkki Valtamäki. Se on vähän ristiriitainen tämä kirkon suhtautuminen, koska siellä myös heidän piirissään harrastetaan tällaista uskonnollista riittitoimintaa. MOT halusi uuden avoimuuslupauksen hengessä haastatella Seinäjoen vapaamuurarikonventin järjestäjiä ja tutustua kaupungin keskustassa sijaitsevaan suureen loossiin. Siinähän on just se semmoinen liitto, se toteutuu, että maallinen valta ja hengenne valtakuvia, niin kuin, jos siellä vapaamuurareissa on vielä tärkeitä vaikuttajia, niin ne niin kuin tietetään pyhittää itse itsensä ja tekonsa. Varsinkin meissä miehissä, niin meitä hivelee se, että hienot herrat tai hienot miehet, jotka ovat arvossa tämmöisiä arvostettuja, niin he tulevat ja esittävät esimerkiksi nuorelle pappismiehelle, että kuule, nyt sulla olisi mahdollisuus liittyä tämmöiseen hienoon porukkaan ja päästä niin kuin ehkä sosiaalisestikin tavallaan niin kuin korkeampi sfääreihin. No, jos et sä ole niin kuin hengellisesti varustautunut, niin sä meet kyllä hyvin helposti lankaan. Vapaamuuradeiden toimintaa pidetään usein harmittomana. Aikuiset miehet kokoontuvat kerran kuukaudessa ja harjoittavat salaisia riittejään. Turun kaupungin yleissuunnitteluarkkitehtinä pitkään toiminut Jukka Paaso pitää vapaamuurareita yhtenä hyvävelikerhona. Kun mä kuvaan vaikka vapaamuurarin toimintaa tai
hyvä veli -verkkoon, niin ei se sanan avulla tule täysin selväksi. Mm-hmm. Tämä kuvaa niin kuin hyvä veli -peliä. Siis siinä on miehen sukupuolielimiä on mennyt solmuun. Että tämä on nyt kuva sitä, että tämä on miesten maailmasta. Tämä, niin kuin nämä on nämä, yleensä nämä romat pelit, niin kuin miesten pelejä. Ja sitten siinä taustalla on raha. Tuossa pohjalla on niin kuin kultajauhoa. Ja semmoinen vala siitä yhteistä toiminnasta, mikä sitten on usein täysin moraalitonta ja epäeettistä ja selvästi rikollista. Vapaamuuradeiden vaikutus esimerkiksi Turun kaupungin ilmeen muotoutumisessa on ollut Paason mukaan merkittävä. Se varmaan toteutuu niin kuin esimerkiksi kaavoituksessa ja kun tontteja jaetaan ja urakat jaetaan. Eli siinä on rahavalta ja poliittinen valta ja virkavalta niin kuin yhteistyössä. Paaso joutui toimessaan vapaamuuradeiden painostuksen kohteeksi. Hän kieltäytyi liittymästä kaupungin rakennusosaston omaan veljeskuntaan, eikä halunnut myöskään osallistua sisäpiirien sumplimiseen. Että on sanottu minulle suoraan, että jos mä teen työt hyvin ja hoidan virkani hyvin, niin se ei auta mitään. Että sitä joustavuutta pitää olla vähän toisella tavalla. Tarkoittaa just tätä, että pitää valmistella asioita niin, että joku menee läpi, vaikka se olisi vaikka lainvastainen, siis niin kuin kirjoittaa lausunto vaikka lautakunnalle sillä tavalla. Mutta että jos ei suostu siihen, niin joutuu vaikeuksiin. Mutta jos tekee sen, niin se on tietyllä tavalla, kun saisi mitalin rintaa heti. Jukka Paason kokemukset ovat osin aikaan ja paikkaan sidottuja, mutta vapaamuuradeiden vaikutus yhteiskuntaan on noteerattu monissa eri maissa, myös Suomessa. Ristiriitoja aiheuttaa ennen muuta vapaamuuradeiden vannoma vala. Siinä he sitoutuvat suojelemaan kaikissa tilanteissa toista muurariveljeä. Jyri Linan mukaan valan vannoneet loosiveljet auttavat säännöllisesti toisiaan. Se on ideaalinen organisaation karjääri tekemiseksi. Ja on ju ka öeldud, et see, kes on vabamüürlane, seda ei ähvarda kunagi tööpuudus. Vennad hoolitsevad selle eest, et mingisele soojale kohakesele võiks nende semmu sokutada. Inglismaal muutus see väga suureks moraalseks küsimuseks, nii et taheti keelustada vabamüürlaste saamine kohtunikuks, sest võis olla oht, et vabamüürlasest kohtunik mõistab vabamüürlasest kaebealuse õigeks, sest ta peab seda tegema oma vande kohaselt. Nii et ma arvan, et siin on tõsine moraalne ja juriidiline konflikt. Myös Suomessa eduskunnan oikeusasiamies puuttui asiaan jo pian 15 vuotta sitten. Vapaamuradeihin kuuluva tuomari on tietyssä tilanteessa esteellinen. Tuomari on lähtökohtaisesti esteellinen käsittelemään asiaa, jossa hän ja jompi kumpi oikeudenkäynnin vastapuolista kuuluu vapaamuurarijärjestöön. 10 vuotta sitten eduskunnan apulaisoikeusasiamies teki vahvistavan päätöksen, jonka mukaan kaikkien tuomareiden on ilmoitettava virallisesti ja kirjallisesti oikeusministeriölle, jos he kuuluvat vapaamuurareiden veljeskuntaan. Jäsenyys vapaamuurarijärjestössä on sidonnaisuus, josta tuomarin olisi tehtävä lainmukainen ilmoitus ja joka on sidonnaisuusselvityksessä julkinen tieto. Nämä päätökset kertonevat siitä, että toiminta muurareissa saattaa vaikuttaa tuomareiden oikeudellisiin päätöksiin. Pulmana on kuitenkin se, ettei voida olla varmoja, ketkä tuomarit kuuluvat järjestöön. Muurarien jäsenluetteloita on käytännössä mahdoton saada, vaikka ne julkaistaankin joka toinen vuosi. Muurarien jäsenmatrikkeleita toimitetaan useita kappaleita muun muassa kansalliskirjastoon. Kirjasto ei kuitenkaan löytänyt varastostaan MOT:lle tuoreinta jäsenluetteloa. Jos teos olisi löytynyt, olisi MOT tarvinnut kirjaston edustajan mukaan vapaamuurarien suurloossin johdon luvan teoksen selaamiseen. Laajimmat tiedot jäsenistä ovat muutaman vuoden takaa. Silloin Hymylehti julkaisi niitä kahdessa numerossaan.
MOT:n haltuunsa saamat listat eräiden kaupunkien looseista sisältävät tietoja vuodelta 2011. Vapaamuurareilla on poikkeuksetta merkittävä yhteiskunnallinen asema. He ovat hyvin usein johtajia. He ovat usein myös juristeja, opettajia, lääkäreitä tai johtavia kunnallisia virkamiehiä. Seinäjoella toimii lukuisia maakunnallisia laitoksia, joiden toimitilojen rakentamisessa on liikkunut viime vuosina jopa satoja miljoonia euroja. MOT:n tietojen mukaan monien rakennushankkeiden taustalla on usein vaikuttanut eräänlainen vapaamuurariketju. Esimerkiksi Seinäjoen ydinkeskustaan entiselle kauppatorin tontille valmistui toista vuotta sitten suuri liike- ja asuintalo. Tuolloin vapaamuurareiden jäsenlistoilta löytyivät hanketta edistänyt kaupunginjohtaja ja hankkeen rahoittaneen pankin johtaja. Urakan sai rakennusyhtiö, jonka johdossa on vapaamuurari. No esimerkiksi 2000-luvun puolivälissä meillä oli sellainen tilanne, että sekä kaupunginjohtaja, kaupunginvaltuuston puheenjohtaja että suurimman rakennusliikkeen toimitusjohtaja kuuluvat vapaamuurareihin ja käsittääkseni samaan loosiin. Ja samaan aikaan suurin osa näistä kaupungin urakoista, rakennusurakoista meni tälle kyseiselle rakennusyhtiölle. Ja tässä heräsi semmoinen ajatus, että siellä taustalla tehdään tätä työtä. Ei nyt ihan mitään laitonta, mutta niin, että tieto kulkee ja asiat tulee tietoon tälle vastapuolelle näissä kysymyksissä. Vapaamuurareiden johdolla Seinäjoelle väitetään kaavoitetun ja rakennetun muutakin. Tässä talossa sijaitsee tangomarkkinoiden toimisto, mutta myös muuta. Tämän sisäpihan alta löytyy Suomen ainoa vartavasten muurariloosiksi suunniteltu 504 temppeli. MOT sopi Seinäjoen johtaviin muurariveljiin kuuluvan henkilön kanssa haastattelusta tässä maan alla sijaitsevassa loosissa. Vapaamuurareiden symbolit ja heidän harjoittamansa rituaalit vahvistavat mielikuvaa mystisestä veljeskunnasta ja pakannallisesta salaseurasta. Järjestö pitää riittäjä tiiviisti vain omana tietonaan. Muun muassa Jyri Linan dokumenttielokuva sisältää harvinaisia välähdyksiä ulkomaisista looseista. Niissä veljeskunnan jäsenet pyrkivät paremmiksi ihmisiksi rituaalien ja symbolien avulla. Muurariveljen jalostuminen tapahtuu 33-portaisella järjestelmällä. No mä itse olin mukana. Mä en tiennyt sitä, mihin tässä nyt mennään, kun mua pyydettiin, kesäretkelle Turun saaristoon, niin mä näin sen munion tervauksen. Että se on totta. Siis se on vala. Sen taustaa ilmeisesti joku merimiesvala, mutta se, että sitä käytetään niin kuin poliitikkojen ja virkamiesten sitouttamiseksi. Ja sitten semmoista symbolista tekoa. Saanko kysyä, miten se tehdään? Siinä otetaan muoviämpäri, johon laitetaan kuumaa. Ei nyt ihan tulikuumaa, että... Mutta lämmintä vettä ja sitten siihen kaadetaan tervaa joukkoja ja sekoitetaan. Sen jälkeen otetaan iso tämmöinen maalaussuti, millä maalataan rakennuksia. Ja sillä roiskautetaan munille, saunan lauteella vaikka. Viime syyskuussa vapaamuurarit pääsivät keskustelemaan opistaan yliopiston siipien suojaan. Tampereella järjestettiin Edges of Free Masonry-niminen kaksipäiväinen tapaaminen. Konferenssin suojelijana oli yliopiston hallituksen puheenjohtaja Kari Neilimo. MOT:n haltuunsa saamien listojen mukaan Neilimo on Suomen vapaamuurareiden yhdyskuntasuhteiden suurneuvoja. Yliopiston puolesta pääjärjestäjänä toimi professori Risto Harisalo, joka kuuluu tamperelaiseen ratinaloosiin. Seminaarin suomalainen pääpuhuja oli seinäjokelainen arkkitehti Antti Talvitie, seinäjokelaisen Pruukki vapaamuurariloosin jäsen.
Paikalliset vapaamuurariloosit ja Tampereen yliopisto ovat siis löytäneet toisensa. Muutenkin Tampereen muurariveljet ovat aktiivisia. Heitä on kaupungissa ainakin 700 jakantuneena 14 eri loosiin. Tampereen ylioppilaslehti Aviisi julkaisi viime syksynä suomalaisittain harvinaisen tutkivan lehtiartikkelin vapaamuurareista. Siinä paljastui muun muassa, että lähes 90 suomalaista professoria kuuluu vapaamuurareihin. Vapaamuurareiden välisen yhteistyön väitetään kukoistavan Tampereella myös kaavoitus- ja rakennustoiminnassa. Esimerkiksi Näsijärven rantaan suunniteltua rantaväylän tunnelia pidetään vapaamuurarivetoisena hankkeena. Toteutuessaan tunnelihanke veisi yli 2 kilometriä nykyistä Paasikiven Kekkosen tietä maan alle. Muun muassa kansalaisaktivisti Pekka Haikkola näkee tunnelihankkeessa vapaamuurarileiman. Sitten paikalliset menee täältä näin ja se tunneli tulee täältä alta. Eli tämä on niinku uutta hommaa näin? Tämä on uusi homma, joo. Rantaväylän tunneli vapauttaisi Näsijärven rantaan arvokasta rakennusmaata. Nykyisen tien paikalle suunnitellaan asuinrakennuksia. Rantaväylän tunneli maksaa noin 200 miljoonaa euroa. Suuri osa niistä päättäjistä, jotka tässä on kokoomus perustanut, kuuluu vapaamuurareihin, jonne kuuluu myös YIT:n edellistä ja nykyistä johtajistoa. Keskustapuolueen siellä on heidän puheenjohtajansa. Vapaamuurariverkostoon kuuluvien vaikuttajien taloudellista ja poliittista toimintaa seurataan monissa maissa hyvin tarkasti. Ruotsissakin aihetta on käsitelty kriittisesti kymmenissä eri teoksissa. Võibolla ei olekaan Suomessa ollut sääraseid skandaale, nagu on ollut Ruotsis. Näiteks kui avastati vabamüülaste ruumide remontimisel keldrist. Pialuud. Sellest tekkis suur skandaal niisuguses suures lehes nagu Ekspress, kus hakati kohe kirjutama vabamüülastest ja nende imelikest kommetest. See kõik on soomlastele tundmatu muusika. Nad ei kunagi ei ole kuulnud, et vabamüülased mängivad pialuudega, poevad kirstu, mis igale normaalselt mõtlevale inimesele on vastu näidustatud. Nad ei ole sellest kunagi kuulnud. Vapaamuurareista Suomessa tehtiin vuosikymmen sitten väitöskirja. Sen tekijä Reijo Ahtokaria pidetään parhaana henkilönä kertomaan muurarien toiminnasta Suomessa. Ahtokarin tapaaminen sovittiin Helsingin Kasarmin kadulla sijaitsevaan Suomen suurloossiin. Yksi syy aiheen vähäisen käsittelyyn julkisuudessa saattaa olla pelko. Tämän ohjelman tekijöitä varoitettiin mahdollisista ikävistä seurauksista, niitä sen tarkemmin täsmentämättä. Myös Jukka Paasoa uhkailtiin takavuosina. Että mä lähdin eläkkeellekin sen takia, jos pääsin päästä eroon siitä, että ei ihan tyhjästi tee koko ajan juttuja, siis minua vastaan. Se on ihan moraalinen kysymys, että en niin kuin ole halunnut olla mukana siinä. Että mä siltä olla pärjääsi elämässä. Eihän siitä tule mitään, jos siitä tulee yleinen käytäntö, että kaikki alkaa sopeutua ja mukautua tällaiseen tilanteeseen. Kindlasti, kui te kirjutate neid raamatuid ja räägite vabamüürlastest, alati on kindlasti inimesi, kes tulevad rääkima ja vestlema teiega ja küsivad, et te näete tonte, kas see solvab teid? Ei, see ei solva üldsegi mitte, sellepärast, et inimesed on harjutatud nõnda mõtlema, nendel on konsensus trans. Massimeediumid on harjutanud sellist mõtlemislaadi, et midagi niisugust ei saa olemas olla. Sest et muidu oleks sellest ju meile räägitud koolis või raadios. Aga mina tonti ei näe, aga ma näen allikaid. Ja siin on üks suur vastutus ajakirjanikel, Soome ajakirjanikel,
kellel ei ole olnud piisavat huvi seda väga põnevat nähtust valgustada, lähemalt valgustada.